Olen Melissa Porrassalmi, Espoon ja Vantaan alueen BMW-yritysmyyjä. Minun työpäivä koostuu yritysasiakkaiden kontaktoinnista ja tapaamisesta Espoon ja Vantaan alueella. Tällä hetkellä yritysautoilun sähköistyminen puhuttaa ja plug-in hybridit kiinnostavat. BMW on tänä vuonna rekisteröidyin premium-auto yritysautoksi. Haluan palvella työsuhdeautoilijoita, autopäättäjiä sekä yrittäjiä yritysautoiluasioissa parhaani mukaan ja tehdä siitä mahdollisimman helppoa ja huoletonta. Tuon mielelläni kahden auton Business Fleetin yritykseesi koeajon viikoksi. Olethan yhteydessä, niin käydään läpi sinun tarpeesi.